Tiedätkö, miten kävi muuten elävässä? Tämä tarina on ihan tosi. Meillä oli armeijassa, niin Aliketsu käski aija yhdeltä parran ja tukan siistiin. Kaveri ajoi muun vittuilla ja sit saa munakarvatti sillä koneella, niin Aliketsulla oli kyllä hyvä ilme sen jälkeen, kun se kuuli se vasta pari viikkoa myöhemmin, että sillä oli mun munakarvatti ajettu. Ja toinen tyytyväsi sinne omia parta ja viiksikarvojaan sillä ajetta. Tää tarina on muuten tosi Kontiorannasta. Meidän sopumiserras. Minun on tommonen haittis, mies ei haju tottunut, mutta ja ajatukseen, mutta... No en tiedä, kyllä intti mulukku, kun se on kaksi viikkoa mahautunut tuolla leirillä. Ideellä sissi just, kuule. Hyi vittu, nyt meni näissä juustosipsistä kyllä maku. Kyllä ei juustona kyllä. Nyt lähti se juustosipsi, vittu, kyllä tuo on kommentin jälkeen. Kuule, se riittiin, että hakee musta tuolle merelle. Ollaan nyt vähän aikaa, kun nyt pitää vähän hellittää. Vittu, kyllä meni. No oli justi se juustosipsi suussa, kun se nyt on rissijuusto puhassa, se mielikuva on vastaan. Kuu hävisi yhtäkkiä. Ei saatana. Mennään sisälle. Mennään sisälle jo. Yhdessä sisuksiin. Me saavuttiin. Mikäs sun etunimi oli, Jani Petteri? Niinhän se olikin. Jani Petteri ja me kaupungilla taas yhdessä kyttäillään. Kevät illassa, kauniissa, hälytyksi kaikuvaan. Ei murtoja, ei kekkoja, ei kiire mihinkään. Sitten pari poikaa siihen ilmestyy ja se kottaa Jani Petterin pään. Korttiloita, ajoloita, tarkastelee luulta nytten vain. Se valmis. On. Pienet sulle oli kyllä arveellit. Sinä tulit luokseni, Anneli. Anni. Ihan. Ahan ne pappa hiljaa tehdä töitä tässä saameeri. Hei, seuraava kerran. Tuo ei paljon näistä tytöistä väliin. Vingahtaa, niin pysäyttää siihen paikkakään eri vähän asti. Minä olen toista maata. Anni. Voitko näyttää vähän ajokorttia? Naisten kanssa auringonlasku ajelen ja kalliit pihvit ostelen. Kutsin laukkua ja kaiken näköistä härpäkettä ja korkokengät ostan. Olen sukerpappa. Sukar pappa. Papalla iso palkka on. Pappa kuolee, iso perintö on tulossa, jota pojalle en jätä. Kiinnostelisiko yhtä? Lähettäks reffeille? Joo, kannattaa takaisin, ole hyvä. Valitettavasti en kyllä nyt yhtään pysty kuulemaan, kun minun tuleva aviomieheni seisoo. Tässähän minä seison, voi että tahdot sinä pappa. Kyllä suostun. Myö lähetään eteenpäin, anteeksi ihan hirveesti. Ja. Kiire, pappa, myö mennään. Aina joku homo vesittää naishommat. Mennään. Et sä voi tolleen satana asiakkaille työpukkasta puhua. Mitä? Sä on päätytölle. Tää on asiakaspalveluammu. Tää voi virkutella perkele ukko. Tää on asiakaspalveluammatti. Kyllähän täällä nyt vähän pitkiä. Asiakaslirttailu. Ai, sori. No katso, kyllä ne ymmärrettää, kun me olemme ne vanhu ehöberi on jo pikkuhiljaa. Kuule, se ei oo mikään tekosyyt, on mikään käytöksellä ottaa vaan. No niin. Kuunnellaan niin. Gangsterräppiä ja ajetaan rovelle vaikka. Kuule. Kuunnellaan. Ei minulla oikeesti semmoinen. Joo, niin ollaan pikuuloilla, ollaan ju. Tästä tutkalla. Parikelle vielä nappula oli tuo. Mitä nappulaa siellä painat? Me ei tiedä. Joku Jonnin joutuva, olisikohan tullut ilmastoinnin nappula? Takaisin pienet verran kuumaa. Kuumako? No voi minä ruveta, ei sun vaatteetakin jos siihen haluut. Tiedätkö minkä totta minä pistin sen ilmastoinnin pois päältä? No. Ohi! Liede vaan, ei siinä luita oo. Hyh. On muuten aika leija. Oho. Yleensä ei oma peru pahalle haise, mutta nyt on voi sanoa, että nyt taisi kyllä hernekeitto potkia kunnolla. Tarvitsi ensihoitoa. Onko meillä yhtä ensihoitotaan tuosta konstaapellitöissä? Hyvin saatana!
Mie pierasin ja 38, eikö kun 02 meni pahasti henkeesi. Ja mun pahoi. Joo, kyllä se nyt jo voi tulla, ei tällä enää haise. Alku meidän henkase. Sulla pitää olla sitä varten tämmönen, kun sä lähet minun kanssa partioimaan kattoon, niin ei ole niin paha. Me ei voi ajaa itse asiassa välillä. Pääseksen vielä? Ei pahasti. Pikkunen huntu on enää leijalle. Tuota ilmastointi päälle, nui! Aivan hirveetä. No se on välillä katso, kun se vanhalla mielellä miehelle alkaa tuon perässuoli palskata. Sinäkin jos tarpeeksi sitä parruautot perässä, niin sulla on sulla olevan samat oireet jo paljon nuorempana kuin mulla. Mie ei puhuta minun seksielämästä enempää sitten. No ei puhutakaan. Yksityiskohtia en halunnut tietää. En halunnut kertoa ees. Hyvä. Se on hyvä. Mutta miksi pitää saada ilmastointi pois pieltä? Kyllä me vahinko ymmärrän, mutta se tahallas. Niinhän mitenkin. Sehän on paras käli laittaa ilmastointi. Ja mä oisin laittanut vielä sisäilman kierron päälle, niin se olisi ollut vielä parempi käli. Jonkinlaista ahistelua tämä on. Jumalauta. Varma minkä. Onko Ikeassa alennusmyynti vai minne nämä ihmiset ajia? Ämpäräti jaetaan. Aivan. Pelekutti. Oh, tuommoinen avoaudu pitäisi meillekin saa partioaudu. Pitää! Et rauha se pörryytele sitten. Kyllä se silti haisis vähän se. No pikkusen. Se pitää silleen, että serkkäinen kun tuhnattaa, niin käy ulkoinen autossa tuhnattaa. Ja on sen 10 sekuntia, kun tulee takaisin autoa. Selvä, tehdäänpä tälle. Oh. Aivan hirviää. Joo. Onko se tissipaari muuten auki? Lisulainen. Katto. Oleva. On tiedä. Mie onko tisseistä välillä? Mitä siellä teet? Käskit pienestä ulkona. Ei se mulla kauhean pitkään oo tuo pidätyskyky. Ja meillä on autokin oikeanlainen. Tarkoitti kumpas. On. Se sanoi, että ensi kerralla kun pierrettiin, niin pierräsin ulkona ja minulla ei ole hirveästi pidättelykykyä ja rupesi pierrettämään, niin minä sitten ajattelin toteuttaa tän. Ajattelit niinku heittää kunnon leijät tänne autoon ja hypätä itse siellä tämmönen taktinen pohtuminen. Ei kun minä hyppäsin ensin ja sitten pierräsin. Nyt se autokin on semmonen, ei tarvii tuota oveen kiinnittää ollenkaan, niin se piti ihan rauhassa pierreskele. Olin nimittäin äsken sen hajunen pierry, että piti itsekin laittaa tätä nassi päähän. Huhhuh, hirveet leijat. Mie lopetan. Miten sinä lopetat? Oksentamisen? No se on hyvä lopettaa tässä kohtaa. Haluatko sä vettä? Tuko sitä pappaa? Ei sattunut. Pääs olla vettä. Pierasin. Se käski, että ensi kerralla pierasit ulkona, niin mie sitten hyppäsin autosta pois ja pierasin sitten sinne lennossa. Ai. Eks mä sinne kusta? Virralla varren. Autoni akkua latailiin. Virralla varren. Sitten se lääkäri mulle sanoi niin, että tyhmää oli kun lähdettiin. Varrella virran. Noin. Ui. Jopa se leputti. Mitään mut tänne ei tule kyllä koskaan uimaan. No ei kyllä kannatakaan. Eikä kyllä kannata mennä mörönkkä uimaan aloittaa se uima. Täällä on tota... alas. Joo, meillä on näköyhtys. Vai vittu! Ei päi! Iso kipu! Onko se poliisi sun mukaan?
nolla. Sun piti ajaa niin ohi eikä pysähtyä. Nyt meni nollaksi. Ei saa. Täällä on 38 sijainnissa asemiehiä. Selvä. Kaksi isoa, tosi isoa pyssyä on. Tilanne tosi rauhallinen. Ui, mä mitä? I'm gonna be thinking about ottaako näitä ei kerrota vai jotain muuta vai? Ai mitä ette? Osoittaako ne sun? Toinen vähän huittoo tuossa, mut ei jatkuvasti osoittele. Vitu suojaa tänne auton taskissa. Kuka menee neuvottelemaan? Ei, tosi häijyn näköisiä kavereita ja isot pyssyt on. En oo nähnyt tommosia torrakoita ennen. Kenestä oikein puhutaan? Tästä vihreä puhutaan. Niin, just niistä. Isot pyssyt on kaverilla nyt. Mä nähdään juttumaan. Orale, que pues? Do I know you? I don't think so. Vai onko se lelu? On niin aion näköinen laserpyssy. Oiha. No voi perkele, väärä hällytys. Kato jo suoraan painaamaan ampu. On muuten kaverilla pikkusen turvottaa, on tainnut olla vähän rankempi juhannus kuin noin paksu naama. Painoa joo. Pieni turvottu. Pieni on, no niin siitä, piu piu. Pem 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 pem. No niin, eiköhän me sitten jatketa, kun ei enää oli. Tällähän on helvetin monen kotuhala, kun oikein tuommoinen... Jumalauta, mikä kanoni. Huhhuh. Kaikki oli mennyt. Juu. Alarmi. Hallo. Joo, tuut. Tulen. Putki vai tullut. Ollaan. Mitäs me tehdään? Vittu mä nuin. Vittu mä mitään maksataan noin. What the fuck? Toinen. Sitä mä en oikein tajunnut, että minkä tahtoo se mennyt poliiseissa sanomaan, se jollakin on ase. Mä helvetissä mentiin sanoa, kun se alkoi ottaa sitä määässä esiin. Mä mun täytyy hän on sanoa, että mä en edes tiennyt, että se oli, mä en edes kuullut sen puhetta ollenkaan se. Jotakin se sinä ensin yritti sanoa, mutta ei nyt. En minä ainakaan niinku edes tunnistanut koko kaveria. Meikään, kun minä kyllä kiinnostan, mikä pitää biitsipille. Minulla on semmoinen ehdotus, että jätkät tulee tähän paikalle ja pistää porukalla turpaan noita. Ei ole vitsi. Mä ei aleta nöyristelee. No, eihän tossahan voi sanoa, että mitäs läksit. Ei me mitään sanota. Mennään tuonne ja pistetään grilli pioskin pystyyn. Ei, mutta siis sehän voisi sanoa sillä tavalla, että itse on varastanut niin auton ja itse on aseen kanssa liikkuu. Rehellinen nyrkkitappelu. Saas meillä kaikki jätkät. Halo? Tässä vaan kaupaissa. Vähän tuksikin tänne. Ja laske samalla monta jätkää siinä. Jotain kaksi. Tää on viis kaveri. Tämä ei. Ei mut kyllähän tuo sanat vois rehellisesti sanoa, että me vaan lähettiin kaverin perään, joka... Elää nyt, kun nyt aletaan painimaan. No on se toi mitä hyvä, kyllä joo. Kyllä me kompatut. Sit mennään jätkään. Jaha. Oota, Hannu. Anna miehojan, puhumisen. Sinä mitään tarkoittaa? Ei, kun me selitä ensin. Se palasi siitä. Joo, ei siinä tota... Petti tota neuvonpittoa ja... Ja ei sinä sen kummempaa paskaa osunut vittumaisesti tuulettimme, että
Ei voi oikeastaan muuta sanoa kuin, että... Tässä kelta seiska vielä. Siinä oli... Tässä saattaa kaupalla kohta ehkä tapahtua. Keskimaassa, jos tuota, joku kolli autoisella aseella, sinne ei ole tunnistanut, että se on ollut Beachinville, niin se tilanne on eskaloitu. Jaa, no mulla on vieläkin tuo SMG tässä mukaan. Okei. Okay. Ei se mitään, tulpa. Että tota... Ei siinä, siis... Työ haluu sitten jotain maksua niinkin. En mä tiedä yhtä. Ja ootte sitä mieltä, että haluutte edelleen. Oh. Joo. No eiköhän nyt... Paljon se nyt oli? Se oli 40 tonne. Eiköhän nyt tehdä silleen tuota, että... Me jättään tätä rehellisesti nyt te turpaan, niin kuin rillikiskalla konsonna. Ei vitun jollain on potkas. Säkään oli nappuesta. Kioski pystys. Jumalauta. Nykään oli vittu kamera. Tamski, meikit naamaan lähette meille. Jumalauta. Tää meni jännästi tuota. Pua, missä sieltä? Tuo perkele pokaa. Täällä on joku turpa. Nykäärillä löi meikäläistä hikkilahti niin hyvin. Meillä on luoti RP. Sen sit tähän hiirre. Nyt on tulee vaan pelkkää yky. Nyt ei heilu niinku jaatisen mulukku, kun on juhannuspileissä silloin, kun on joo. Ai perri... Mitä vittua just tapahtui? Sitten mennään. Pikkäks tai... Ja, vaikka... Otetaan kuvaa. No niin, let's go. Oot sen varma? Jees. Selvä. Eikä viitsiä lähteä. Ei vauhtia, ei vittu, ei riitä vauhti. Allu, ei riitä vauhti. Allu. Ei. Kummankaan järjestä tällä kertaa tulee. Cross. No mulla on paljon parempi biisi tuohon. Me mennään tälle. Nyt seikkailulle lähdetään koko porukka. Kun johtaa Vili Vilberi, se kuulu koala. Hän ystävineen asustaa viherkylässä. Ja päivät pitkät touhuaa niin kuin se jämä. Mut kerran pimeydessä yön, metsään hiljaiseen, kiipi rosvot alkoi työn, huut vei pitkaaseen, kun aavistoin voitti, rekat häipyi pois, ja näytti kuin ei viherkylää koskaan ollut pois. Hei! Hei hei, viherkylä, se meni tuonne armeijalle ihan varmasti. Kyläsi, kukas muu sen tekisi, ellei Vilberi? Hei hei, Vilberi, pistä rosvot aisoihin.